Moi, LPS Mira Askar tulee täällä taas, joten tänään tehdään herkkuja. Viimeksi me tehtiin sitä donitsia. En näyttänyt minkälainen se tuli, koska mulla loppui tila kesken. Joten mun oin kertoa siinä, että näiden silky clay juttujen pitää kuivua 2-24 tuntia. Aika kauan jo. Mutta kyllä sitä täytyy jaksaa odottaa. En sieltä tuli tän näköinen. Vanhemmat sanoi, että on oikein herkullisen näköinen, että jos toi olisi oikein donitsi, ne voisi syödä vaikka heti. Niin mä oon tänään tehnyt vähän muutakin. Mä oon tehnyt tämmösiä piirakoita. Että on tehnyt ruskean ja sitten laittanut hammastikulle sellaiset viivat siihen ja sitten laittanut siihen valkoista silkiklot päälle. Tää on kaikista. Mä teen tämän 5 minuuttia sitten. Ja mä oon tehnyt Arnoldsin donitseja. Tämmösiä. Näyttääkö tää teistä Arnoldsin donitsilta? Mun mielestä ainakin näyttää. Ja mun vanhempi mielestä tääkin näyttää aika paljon Arnoldsin donitsilta. Ja sitten tässä on jäätelö, joka meni vähän pieleen. Sitten patonki. Sitten tämmönen outo hököstys. Tänään me kuitenkin tehdään tämmösiä ihania piirakoita. Piirakat on ihania. Joten sä tarvitset siihen tää keltaista, punaista ja sinistä ja valkoista, että sä voit tehdä nämä viivat. Näin, mä otin tästä tämmöset, näin, sitten mä sanon, että näin, jos tekee näin, venyttää ja sitten laittaa näin, niin sillä tavalla saa sen aika helposti muuttumaan, koska eilen mulla meni todella kauan, joten tässä näkyy, kun tää alkaa jo muuttumaan vähitellen ruskeaksi. Näin, kun se on tämmönen ruskea möykky. Joo, niin sitten alta sen tähän näin kiinni. Vaikka peukalla liittaatte sitä näin ja levitätte sitä niin, että se on ympyrän muotoinen. Nyt mä teen tämän muotoisen, 4 muotoisen. Siihen tehkää näin, näin ja näin ja näin. Sitten tulee tämä hauskin osuus mun mielestä. Painatte tässä näin, 1, 2, 3. Mä painan aina 3, mutta voitte painaa ihan niin monta kuin haluatte tai kuinka monta siihen mahtuu. Hopsaan. Ja tässä vaiheessa tätä ei saisi ottaa irti. Mä otin sen, tässä näkyy aika huonosti noin, mutta tommoset tehkää. Sitten te tehette, että mä painan näitä vähän. Että tässä on sitten urat, että valkoista voi sitten laittaa sitten tähän hyvin kiinni. Sitten teette saman näin päin. Ja oli ton näköinen. Ei ihan maailman paras, mutta sitten tulee näin, että te otatte tästä palan. Pyöritätte sen tämmöiseksi spitkulaksi. Sitten asettelette sen tohon noin. Ja sitten kaikki muuskin asettelette siihen. No niin, ei tullut kyllä ihan mitään maailman kauneinta. Mut tämä on se periaate, että periaatteessa yritätte tehdä tämmösiä. No on nimittäin tylsän näköisiä, jos te jätätte sen pelkästään tommoseksi. Hei! Suorastaan jutusta, jos kuulitte kun ovi avautui. Koska mun iskä sai jonkun hirveän hepulin, kun mä en ollut laittanut mun kenkiä kunnolla. Joo, en taju mitään. Joten siis periaate on tämmönen hieno. Askartelun iloa kaikille.